Joo, me saa olla kiitollisia Herralle, että on ollut hyvä päivä ja kiitetään jokaisesta osallistujasta ja kiitetään jokaisesta talkoolaisesta. Täällä on paljon ihmisiä, jotka on nähnyt vaivaa tämän elojuhlan järjestämisessä ja me kiitämme heistä jokaisesta. Myös kiitämme näistä hyvistä kuvaajista, mitä meillä on täällä ja jokaisesta työntekijästä. Ja kiitetään sinusta, joka on tullut tänne. On ihan mahtava asia. Kiitos Jeesus, että sä tuut ilmestymään väkevästi, voimallisesti Turussa ja koko Suomen maassa vielä. Kiitos Herra näistä lupauksista, jotka olet antanut profetioiden kautta ja sanasi kautta, Herra. Kiitos Jeesus, että siunaa tämä lopputilaisuuden, Herra. Ja kosketat jokaista sydäntä niin, että me kaikki lähdemme Pyhän Hengen tulessa ja voimassa, halleluja, eikö niin? Kiitos Herra Jeesus, että sinä ilmestyt väkevästi ylistyksessä ja sanassa, Herra. Ja kiitos Jeesus, että saadaan jokainen voimaantua uuteen päivään, Herra. Huomennakin, jos päivän suot, niin saamme mennä ihan erilaisessa voitelussa Jeesuksen nimessä. Aamen. Isä, me kiitämme pyhästä verestä, joka on oikeastaan niin kuin kaiken juhlan syy. Jeesus, sinun ristin kuolemasi, täydellinen täytetty työ. Ja me saadaan iloiten vastaan ottaa sitä taivaslahjaa, mitä sinä tässäkin tilaisuudessa vielä annat meille. Herra, täytä Pyhän Hengen voimalla. Anna oikein sinun joku taivaallinen juhlamieli, joka kestää niin kuin eteenpäin ja tuo oikein semmoista niin kuin Jeesuksen kaikki valtiutta ja sitä herrautta ja Jumalan kuninkuutta myöskin meidän elämäämme ja meidän perhekuntiemme elämään. Herra, me julistetaan, että tämä paikka niin tämä on oikein pyhitetty Kristukselle. Ja tulkoot herätyksen, tulet ihan tänne Ruissaloon myöskin, Turun kaupunkiin ja koko Suomeen. Ja niin, että Jumalan hyvyys ja laupeus saa levitä ja laajeta ja tuoda semmoista niin kuin taivaallista ilmapiiriä, joka kantaa tässä ja nyt, mutta kantaa myöskin tulevina päivinä. Herra, kiitos, että sinun armosi ilmestyy meidän kohdalla. Ja anna meille nyt te kuulevat korvat, ymmärtäväinen sydän, ottaa vastaan kaiken sen, mitä Herra sinä itse meille puhut. Kiitos ihana Jeesus ja sinun hyvin käsisi saadaan nyt tässä jäädä Jeesuksen kalliissa nimessä. Ja tästä vaan sitten itse asiaan ja Jorma Rämö. Niin, hyvät ystävät, jatketaan, mutta nyt puhun lyhyesti. Mä vein tuon Soilen koko puheen edellisessä, kun tuntui, että oli niin paljon asiaa. Mutta mä oon käyttänyt tätä sanontaa. Mä oon oppinut, meillä maalikoilla on tapa jaaritella ja puhua. Me tykätään omasta äänestämme ja yläs maalikko saarnaa ja meni tuon Savoon pitään kotiseuroja. Sitten oli ensimmäiset kotiseurat ja se oli siellä sitten puhunut tunnin ja kysyi, että vieläkö te jaksatte kuunnella, että hänellä olisi vielä asiaa, niin isäntä nousi sieltä takapenkistä ja sanoi, sano kaikki, mitä sulla on nyt sanottavaa, olet viimeistä kertaa tällä paikkakunnalla. Niin siitä olen oppinut jotenkin, että kannattaa niin kuin tarkkaan miettiä, että kuinka puhut. Mutta muutama sana, ystävät, rukouksesta. Raamattu sanoo, rukoilkaa lakkaamatta, kiittäkää joka tilassa. Ja valitettavasti katselin TV7 2 opetusohjelmaa rukouksesta. En sano, kuka sitä piti, mutta minä tulin surulliseksi. Sen takia. Siitä tehtiin niin monimutkainen asia. Siitä tehtiin semmoista taidetta, että mä ajattelin, että kukaan tavallinen, ei kukaan voi käsittää, eikä kukaan ymmärtää, että rukous on niin monimutkainen asia. Ystävät, mä sanon teille yhden asian. Minä olen tehnyt monenlaisia lakkoja ja puhuin päivällä siitä saarnalakosta, mutta tänään puhun muutaman sanan rukouslakosta. Se oli vuonna 1990, en siihen sen enempää, mutta kun rukoilin ja eikä tapahtunut mitään mun mielestä, niin mä sanoin Jumalalle, että mä teen lakon. Mä en rukoile enää ollenkaan. Mutta ei siinä mennyt kovin pitkää aikaa. Olisiko muutama viikko mennyt. Urjalassa oli kotiseurat ja siellä oli puhumassa
hyvä ystävämme Ilmari Ruuhisalo. En ollut koskaan tavannut häntä, ja niin kuin me tiedämme, hän on hyvin profeetallinen mies. Ja istuin siellä tuvan penkissä. Ilmari aloittaa puheensa ja sanoi, että täällä on ihminen, joka kipuilee rukouksen kanssa. Hän otti Raamatun paikan Jaakobin kirjeen lopusta. Elias oli ihminen yhtä vajavainen kuin mekin, ja hän rukoili rukoilemalla, ettei sataisi eikä satanut maan päällä 3 vuoteen ja 6 kuukauteen. Ja hän rukoili uudestaan, taivas antoi sateen ja maa kasvoi hedelmänsä. Täällä on ihminen, joka kipuilee rukouksen kanssa. Se tuli minulle suoraan. Mutta niin kuin Lassi puhui siitä, että kun me kuvitellaan, että eihän minusta ole mihinkään, niin ajatelkaa, Elia oli ihminen yhtä vajavainen kuin mekin. Ajattele, siis kun mä sisäistin sen, mitä Elia teki rukouksen kautta, ja silti hän oli yhtä vajavainen kuin mekin. Ja kun me ajatellaan sitä, että mä oon valitettavasti nähnyt sitä suunnatonta syyllistämistä, meidän ystävä kertoi, että hän oli yhdessä tilaisuudessa ja nainen oli pyörätuolissa ja rukoili sen puolesta, ja kun se nainen ei noussut, niin sanoi, että sinulla ei ole uskoa riittävästi, ja se syyllisti sen rukoiltavan. Toinen asia on vaikeasti sairaita ihmisiä ollut, niin hyvin läheltäkin olen seurannut ja kuullut. Se ihminen syyllistetään, sulla on pahoja henkiä ja ne pitää ajaa pois. Ajatelkaa, uskova ihminen. Ja tällä tavalla syyllistetään ihmisiä. Meidän täytyy tietää, mikä on meidän asemamme rukoilijana. Me emme paranna ketään, Jeesus parantaa. Me emme paranna ketään. Ja sitten tämä menetelmä. Kato, meillähän pitää olla uskovina menetelmiä, kun meidän täytyy jotenkin korottaa itseämme. Mutta mä otan yhden Raamatun paikan ja mä perustelen tämän lyhyesti. Älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Tässä on rukouksen ydin. Toistan sen vielä. Älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Siis, että me tuodaan se Jumalalle tiettäväksi. Me oli 3,5 vuotta sitten, meillä meni polttoaineen jakeluaseman teko tuolla Nivalassa, ja sitten se keskeytyi. Silloin oli pakkas talvi ja siellä oli 36 astetta pakkasta ja sitä ennen kova vesisade. Meillä oli ne pihakivet, mitkä tulee sinne jakeluaseman korokkeiden ympärille. Meillä oli 20 tonnia kiviä siellä, pihakiviä. Sato vettä, sitten tuli semmoinen pakkanen, se oli umpijäässä. Ja niitä ei saa rautakangellakaan, jos lyöt, niin se halkee se kivi. No, meillä oli sitten, pakkanen laski 10 asteeseen ja pojat lähti tekemään sitä. Ja sitten oli vielä semmoinen tilanne, että mitäs niille kiville tehdään. Ne kestää suunnilleen 1 viikon sulaa, jos tuodaan halliin. Mutta se oli Nivalassa ja halli oli Toijalassa. Niin sitten kato, mahtava oivallus multa ja Maijalta, että me kannettiin suurta huolta siitä. No, eihän me mahdeta mitään tälle. Sitten Maija keksi, että voidaanhan me rukoilla. Sä voit kuvitella 20 tonnia jäätyneitä kiviä, onko se uskon rukous? Vai onko se, että viedään kaikki asiat Jumalalle tiettäväksi? Ja niin me rukoiltiin. Pojat meni sinne seuraavan viikon alussa. Ja rupesivat koittaa niitä kiviä, jokainen kivi irtos. Jumala oli sulattanut sen verran, että se kivi irtos, mutta ei se kuivanut ollut eikä tarvinnutkaan, mutta se kivi irtos. Tämä on mahtava kertoa uskoville, se lisää niiden uskoa. Mutta siellä oli muutama uskova kaveri. Ja tämä on ollut niin kuin merkki. Jumala on opettanut minut yksinkertaisuuden rukouksen alueella. Mä
oli sellainen tilanne, että mulla tästä vasemmasta korvasta meni kuulo ja siihen tuli kohina. Sitten meni oikeasta korvasta melkein kokonaan ja Maija sanoi, että hän ei jaksa sulle huutaa. Mä en pystynyt keskustelemaan enää ryhmässä. Ja mä sanoin Jumalalle, mitä me nyt tehdään. Että tämä loru loppuu lyhyen. Ja sitä kesti muutamia viikkoja, että tilanne oli todella tukala. Sitten mä tulin, kun me ylhäällä nukutaan, mä tulin alakertaan yhtenä torstai-aamuna. Ja yhtäkkiä tänne oikeaan korvaan tulee kuulo. Ja se tulee niin hyvänä se kuulo, että kun vessankin paino, niin se sattuu ikään kuin siihen korvaan. Ja mä sanoin Maijallekin, että älä huuda, kun vaikka puhun normaalisti. Siis Jumala näyttää meille, että hän kuulee rukoukset. Mulla on näitä esimerkkejä on useita. Ja moni ihminen on soittanut, mikä on sen ja sen ihmisen puhelinnumero jonkun kuuluisuuden, että se kun rukoilee, niin sitten minä tulen terveeksi. Höpö, höpö. Vaan me tuomme Herran eteen nämä rukoukset. Ja jos sinä olet Jumalan lapsi, hän pitää sinusta huolen. Se on ihan selvä asia. Mulla on näitä esimerkkejä monia. Ja mä muistan, kun Soili oli joskus vuosia sitten meillä seuroissa puhumassa ja Tuula ja ketä siinä oli. Ja Soili rukoilimen puolesta sanoi, että sinun täytyy itsesi rukoilla itsesi terveeksi. Siis se, että rukous on tärkeää, että me saadaan rukoilla toinen toistemme puolesta, mutta viime kädessä Jumala kuulee sinun rukouksesi tässä, tänään ja nyt. Ja on vaikka kuinka monta esimerkkiä siitä. Hiskiakin, ajattele, Jumala lähetti profeettansa kertoon, että toimita talosi. Ja Hiskia kääntyi seinään päin ja rukoili niin, että Herra, minä olen tehnyt sitä ja tätä. Niin Jumala sanoi, että minä lisään sinulle ikää 15 vuotta. Se on juuri näin. Meidän täytyy tietää se asemamme, niin kuin Lassi sanoi, asemamme Kristuksessa. Ja se on tärkeä asia. Ja sinä voit luottaa siihen, että vaikka se kestäisi, kuinka kauan se rukous, mutta se on taivaassa kuultu ja se on rekisteröity ja Jumala tekee ihmeitä ilman määrää. Aamen. Tämä rukous on kyllä niin, sanotaan, että mielenkiintoinen alue. Ja jos ihan käytäisiin niin kuin läpi henkilö henkilöltä, niin ihan taatusti jokaisella on semmoinen joku ihana asia, minkä voisi kertoa Jumalan kunniaksi. Ja sen verran nyt inspiroiduin tuosta Jorman sanasta. Mun on ihan pakko kertoa tämä meidän kantarelli juttu, mikä osaa kyllä tietää, mutta se, että miten niin kun ihan näissä valtavan isoissa toi kymmensien, tuhansien toi kilojen tai tonnien asioissa Herra auttaa. Ihan mahdottomissa tilanteissa hän kuulee, mutta hän on isä, joka kuulee lapsensa rukoukset. Ja me saadaan todella niin luottavaisin mielin mennä hänen tykönsä, että hän on rukouksia kuuleva Jumala. Ja tuossa tosiaan, se on varmaankin nyt sitten pari viikkoa aikaa, niin oltiin ihan semmoisella niin kuin luontopolulla mun miehen kanssa. Ja me mielellään kävellään luonnossa. Se on tosi hoitavaa, se on mukavaa ja se on virvoittavaa. Ja nyt koko Varsinais-Suomen alueelle me saatiin tänään aivan loistavaa sienikeittoa, mutta Varsinais-Suomen alueella on ollut sieniä tosi, tosi vähän. Ja siinä alussa niin tuli jotenkin semmoinen olo, että voi että kun löytäisi kantarelle. Ja sitten ihan siinä alkumatkalla niin rukoilin, että isä, että mä niin haluaisin kantarelle. Ihan semmoisen, Herra sanoi, että tuo on toivomus, tuo ei ole mikään niin kuin uskon rukous. Ja sitten tuli jotenkin niin kuin semmoinen ihan niin kuin toisenlainen niin kuin ote siihen rukoukseen, että isä kiitos, että saadaan ne kantarellit. Ja se, että Raamattu sanoi, että uskokaa saanne, niin se on teille tuleva.
Mutta se on myöskin niin kuin Jumalan jotenkin niin kuin lahja itselle, että se usko vaan niin kuin tuli, että sitten tulikin ihan sun niin kuin kiitosolo, että isä kiitos, että sinä vastaat rukoukseen ja Raamatun sana on niin kuin ihan totta tässä. Ja sitten mä koin niin, että isä sanoi mun sydämelleni, että hän antaa ne kantarellit sitten matkan lopussa, että teidän ei tarvitse kantaa niitä koko matkaa. Sanoit, että isä kiitos, että tämä on aivan niin kuin ihana asia. Ja siinäkin jotenkin niin kuin Jumalan huolenpito ja jatkettiin lenkkiä, että sanotaan, että tuommoisesta 5 kilometristä 12 kilometriä yleensä kävellään, että ihan semmoinen kuin reilu matka. Ja nautittiin luonnosta, nautittiin ihanasta, kauniista aurinkosäästä ja hyvistä maisemista. Ja sitten sanotaan, että noin 0.5 kilometriä ennen kuin tultiin perille, niin siinä ruohikossa polun vierellä aivan loistoyksilöt. Ja sitten vaan kerättiin tosiaan toi repussa pussi, niin ne ihan mahtavat kantarellit pussiin. Ja mulle tuli niin kiitollinen olo taivaalliselle isälle, että kiitos Herra, sinä olet kuullut rukoukset. Ja sitten kotona kun oltiin syöty perunoita ja kantarellikastiketta, niin sanoin miehelleni, että tämä kastike on muuten rukousvastaus. Ja sitten kerroin sen, että miten tämä oli niin kuin mennyt. Ja sitten mies tuumasi, että Jumalan puoleen käännytään, kun on tosi hätä, mutta että kantarellien vuoksi. Niin hän jotenkin ajatteli, että tämmöiset niin mitättömät pikkuasiat, että Jumala ei kannattaisi niin kuin ihan näiden kanssa vaivata. Mutta me saadaan tuoda pienet asiat ja isot asiat hänen eteensä ja hän vastaa rakkautensa kautta meidän rukouksiin. Ja nytten, Lassi, tuutko sinä sitten jatkamaan tästä? On tässä niin paljon innostavaa puhetta kuultu ja ihanaa olisi jatkaa tätä rukousasiaa. Mutta ehkä tuonempana siitä, mutta sanoisin vaan, että kun sä leivot esimerkiksi, niin sä laitat pullat uuniin, niin ne saa jättää sitten sinne ja ottaa ne sitten pois myöhemmin. Ei sun tarvitse koko ajan katsoa sinne, että miten se pulla nousee sieltä tai kehittyy. Et rukoileminen on vähän sama asia, että jos halutaan nähdä tuloksia, niin se pitäisi jättää sitten Jumalalle. Sama kun sä viet auton huoltoon, niin ei sen tarvitse soittaa 5 minuutin välein, että onko te nyt katsonut tämän ja tämän. Kyllä ne hoitaa sen homman todennäköisesti ihan hyvin. Rauno Helppikin on puhunut tästä joskus ihan mukavasti. Mutta henkilö, josta mä haluaisin jonkin verran puhua teille, kiitos taivaaseen, että annat tähän puheeseen myös määrätlaisen johdatuksen, niin että se muuttuu tavallaan myös meidän ja vahvistaa meidän uskoa ja uskon asennetta. Kiitos Herra siitä, että sinä annat meille Jeesuksen kautta ja Jeesuksen nimessä ja Pyhän Hengen voimassa sen sanan, minkä Herra tahdot meidän sydämemme tänään kätkeä. Amen. Tulee mieleen tämä Abraham. Hän eli Kaldean Uurissa ja siellä oli semmoista epäjumalan palvontaa aika paljon. Ja Abrahamin isäkin oli sellainen ja hänen isänsä oli epäjumalan palvelijoita. Mutta Abrahamissa oli aina vähän sellainen, että ei hän niin kuin siitä niin kauheasti ollut kiinnostunut. Ja hän oli jo ikääntynyt, tai oli ikäihminen siinä vaiheessa, kun Jumala ilmestyi hänelle. Ja sanoi hänelle tosiaan, että lähde maastasi ja suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Ja Jumala lupasi siunata häntä ja tehdä hänen nimensä suureksi. Ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Ja tämä on se 3. jae, jonka me kaikki muistamme. Ja minä siunaan niitä, jotka sinua siunaavat, ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat. Ja sinussa tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Tämä on kaikkien Israelin ystävien semmoinen jae, johon vedotaan hyvin usein. Ja jonka te kaikki hyvin tunnette. En siitä sen enempää puhu. Mutta mä jotenkin koen, että Abrahamin usko oli tärkeä siinä, että hän lähti ja totteli. Ajattelin, että hän lähti siis aivan sinne, minne Jumala käski hänen mennä. Eli ei ruvennut mussuttamaan.
että mulla on sitä ja sitä täällä, että en mä oikeastaan nyt vois mennä, kun mulla on kavereja niin paljon tää Kaldea Uurissa. Ja mun isäkin jää tänne ja niitten kaikki tuttavat ja sedän tädit ynnä muut. Vaan hän lähti ja otti pienen lammaslaumansa ja meni Jumalan antamalla tavalla. Ja hänen kaunis vaimonsa, Saara, lähti hänen mukaansa ihan kiltisti. Ja veljenpoika Loot lähti myös mukaan seikkailemaan. Et mitähän tästä tulee. Mutta aika kova luottamus oli kaikilla siihen, että Abraham oli kuullut oikein. Ja vähitellen Jumala alkoi puhua hänelle silloin tällöin, ei kovin usein varmaankaan. Mutta silloin kun Jumala puhuu, niin se ei ole mikään semmoinen pieni joku semmoinen, vaan se oli voimakas ääni. Ihan niin kuin pienestä kaiuttimesta tulisi, niin se on niin selvää. Silloin kun Jumala puhuu jostain oikein tärkeästä asiasta. Ja mulle hän puhui vuonna 1988 ja oli pääsiäisen jälkeinen yö, niin se puhe oli niin selvää, että mä heräsin siihen, ja ikään kuin joku henkilö olisi ollut siinä huoneessa puhumassa. Vaimokin on nukkunut, ettei hän kuulu mitään, mutta mä muistan vielä sen selvästi, että ei siinä ollut mitään niin kuin siltä vain tulkintaa, vaan se oli aivan selvää tekstiä, mitä Jumala sanoi. Siinä on semmoinen auktoriteetti ja semmoinen isällinen puhe. Joka tapauksessa, kun mä ajattelin Abrahamia, niin hän oli kuullut Jumalan äänen. Ja hän tietysti ajatteli, että kun he on lapsettomia, niin mitä tästä tulee? Tämä kaikki sammuu tähän. Mutta Jumala sitten ilmestyi hänelle taas uudelleen ja sanoi sitten illalla yöllä, hän vei hänet ulos ja sanoi, katso taivaalle ja lue tähdet, jos ne taidat lukea. Ja hän sanoi hänelle, niin paljon on sinulla oleva jälkeläisiä. Ja Abraham uskoi Herran ja Herra luki sen hänelle vanhuskaudeksi. Ajattele semmoinen ihminen, jolla ei ole lapsia, jolla ikää jo reilusti yli 80 vuotta, niin hän piti luotettavana Jumalan puhetta kuitenkin. Hän ei katsonut olosuhteisiin ja siihen oman kyvykkyytensä. Mutta myöhemmin sitten, kun Abraham oli 99 vuoden vanha ja hänen vaimonsakin oli sitten siinä vaiheessa 90, Saara, niin Abraham lankesi kasvoillensa ja naurahti. Sillä hän ajatti sydämessään, voiko 100-vuotiaalle syntyä poika ja voiko Saara, joka on 90 vuoden vanha, vielä synnyttää. Niin, siis hän naurahti sitä, mutta ei nauranut enää vuoden päästä siitä, koska enkeli tuli käymään hänen luonaan ja silloin myös sitten Saara naurahti jo ennen sitä, mutta hän tuli raskaaksi. Ja tämä vauva ei ollut mikään ihmevauva sinänsä, siis siltä vaan se oli ihmevauva, että 90 synnyttää. Ja kun ajatellaan, mutta se ei ollut niin kuin Jeesus, että hän neitsellisesti synnytti, vaan todella Abraham ja Saara, he oli yhdyselämää, ihan oikeasti. Ja näin me nähdään, että Jumala on voimallinen herättämään halun ja sitten myös pitämään sen yllä avioliitossa. Tästä Abrahamista ja Saarasta voisi paljon muutakin puhua, mutta mennään semmoiseen asiaan, mikä sitten tässä on aika keskeistä, kun ajatellaan lopulta tätä Abrahamin elämän niin kuin yhtä tärkeää kohtaa. Jumala oli hänen puhunut ja hän oli yleensä ollut tottelevainen. Ja hän kuunteli vaimoaan. Ja yhtyi siihen Haakarin ja siitä sitten syntyi tämä Ismailin suku ja kaikki nämä muslimit, mitä nyt maailmassa on, niin nehän on niitä nyt sitten, paitsi siis nimenomaan arabit. Nyt meidän täytyy muistaa, että muslimeja on Indonesiassa paljon ja ne ei ole näitä Ismailin jälkeläisiä,
vaan nyt puhutaan arabeista, mutta heitäkin on paljon. Joka tapauksessa oikea aviopuoliso yleensä kuuntelee, siis mies yleensä kuuntelee vaimoa, eikö vaan? Jos se on viisas mies, se kuuntelee. No, hän kuunteli Saaraa tässä asiassa ja hän kuunteli myös toisessa asiassa, että aja orjatar pois. Se tuntui aika kovalta kehotukselta, mutta näin hän sitten teki, koska orjattaren poika kiusasi tätä Iisakia. Mutta sitten kului taas paljon aikaa, eli 4-15 vuotta tästä tapahtumasta, tai melkein niin paljon. Kun me luetaan Raamattu, niin meidän täytyy nähdä, että tässä on monta vuotta välissä. Ja siinä tapahtui näin. Jumala koetteli Abrahamia ja sanoi hänelle, Abraham, hän vastasi, tässä olen, ja hän sanoi, ota Iisak, ainokainen poikasi, jota rakastat, ja mene Moorian maahan ja uhraa hänet siellä polttouhriksi vuorella, jonka minä sinulle sanon. Niin tämä, mitä Jumala nyt puhui, niin voisi ehkä Abraham sanoa, että joko minä olen nyt sitten jotenkin sekaisin tai Jumala on. Mutta ei hän niin kuin kyseenalaistanut tätä, vaikka hän todella sydämessään tiesi, että tappaminenhan on väärin, mitä hänen palvelijat mahtaa ajatella. Ja sitten kun tämä tapahtui yöllä, tämä kaikki, niin varhain aamulla hän totteli ja otti tämän Iisakin ja he todella lähti Mooria vuorelle. Ei hän edes puhunut Saaralle mitään tästä asiasta. Eli varmasti hän sitä totta kai kävi valtava kamppailu siinä, mutta hän oli tottunut siihen Jumalan äänen kuulemiseen. Tämä ei ollut mikään harha, vaan ihan oikeasti Jumala käski tehdä näin. Ja kun he otti nuo sitten ne polttopuut ja lähti sinne, niin kolmantena päivänä he pääsi Moorian vuorelle. Ja sitten he alkoi sitten mennä sinne ylös kahdestaan. Ja Raamattu ei kerro, minkälaista keskustelua he sitten kävi. Mutta voimme vaan arvailla, minkälaista taistelua Abrahamin sydämessä käytiin, minkälainen ahdistus, kauhea olo siitä, että mitä hänen täytyy tehdä ja olla kuulijainen Jumalalle. Ja kuitenkin hän halusi sen tehdä. Ja totta kai Iisakkikin varmasti kysyi, että niin kuin tässä sanotaan, että missä on tuo uhri. Ja sitten hän vastasi, että tai Jumalan sana sanoi näin, että Jumala on katsova itselleen lampaan polttouhriksi poikan, ja he astuvat molemmat yhdessä. Mutta itse asiassa siinä vaiheessa, kun piti ruveta uhraamaan, niin Abraham sanoi, että sinä sitten olet se uhri, Iisak. 15-vuotias poika olisi voinut hyvin juosta karkuun, mutta tämmöisessä kulttuurissa, missä eletään, niin isä on niin suuri auktoriteetti, että poika kyllä uskoo ja tottelee sokeasti, mitä käsketään. Ja samaa voi havaita nykyäänkin esimerkiksi monessa muslimiperheessä ja romaaniperheessä, niin siellä ja näissä Lähi-idän kulttuureissa perheen pää ja vanhin, niin sitä toteellaan, mitä ikinä se sanoo. Sillä on niin valtava auktoriteetti. Ja nyt käy niin, että tuossa Iisak on todella sitten siinä sitten uhrin paikalla ja Abraham taistelee, mutta hän tottelee ja on sitten jo tekemässä tälle pojalle sen, mitä Jumala käskee. Mutta onneksi siinä on enkelit lähellä ja ne sitten sanoo Abrahamille, että älä satuta kättäsi poikaan. Äläkä tee hänelle mitään, sillä nyt minä tiedän, että sinä pelkäät Jumalaa, kun et kieltänyt minulta ainokaista poikaasi. Ja tämän tähden muun muassa Jumala sitten myöhemmin sanoi, että tämän tähden minä runsaasti siunaan sinua ja teen sinun jälkeläistesi luvun paljoksi kuin taivaan tähdet ja hiekka, joka on meren rannalla ja sinun jälkeläisesi valtavat vihollistensa portit.
ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki kansakunnat maan päällä, sen tähden, että olit minun äänelleni kuulijainen. Kun tästä lasketaan nyt sit pari tuhat vuotta eteenpäin, niin ollaan taas Moorian vuorella, ja siellä on Jeesus, joka sitten Golgatan ristillä sovittaa meidän ja koko maailman syntivelan. Mutta voipa ajatella, että miten elämässä voi joko lapsuudessa tai nuoruudessa tai aikuisuudessa tai vanhuudessa tulla semmoinen koettelemus, että on vaikea uskoa, että Jumala on tässä mukana yleensä ollenkaan. Tapahtui jotain niin ikävää tai kauheaa. Eli meidän uskoa myös koetellaan hyvin vahvasti. Elämä vaan on sellaista. Ja tässä me nähdään, Abraham on meidän kaikkien uskovien tavallaan tämmöinen esikuva nimenomaan sen pohjalta, että hän uskoo ja luottaa Jumalan lupauksiin. Täällä todetaankin roomalaiskirjan 4. luvussa, että vaan myös sille, jolla on Abrahamin usko, hänen, joka on meidän kaikkien isä. Eli Abraham on sillä tavalla meidän isä, että hän on tämmöinen uskon esikuva. Ja uskovaisten, nimenomaan uskovaisten esikuva. Uskon kautta sai Saarakin voimaa suvun perustamiseen vieläpä yli-ikäisenä, koska hän piti luotettavana sen, joka oli antanut lupauksen. Ja jos ajatellaan sitä uskon luottamusta, niin siinähän on nyt se, että Abraham ja Saara ei välttämättä katsonut niin paljon niitä olosuhteita heidän elämässään. Eikä meidänkään pidä silloin, jos me ollaan Jumalan lapsi, niin katsoa niin paljon niitä olosuhteita, vaan luottaa enemmän Jumalan lupauksiin. Ja pitää niistä kiinni ja luottaa ja vedota niihin todella, vedota. Ja kun niihin vedotaan, niin sitten niihin saa jättää niin kuin Herran varaan sitten. Et saa ryhtyä tekemään muita hommia. Et Jumala kyllä pitää huolen omasta sanastansa ja on luotettava ja uskollinen. Tämän halusin jakaa, mutta voitte ymmärtää, ja kun luette sen tarinan tai tämän kertomuksen Abrahamista, 4000 vuoden takaa, että minkälainen taistelu tällä isällä oli, kun hän sen poikaansa, joka oli ihmelapsi tavallaan, hän oli sen saanut ja Jumala oli ottamassa sen pois. Että millä tavalla hän taisteli tässä omassa sydämessä, ettei hän mennyt siitä ihmisille puhumaan, vaan hän taisteli sen oman taistelunsa, niin kuin Jeesus taisteli Getsemanessa. Myös sitä omaa kärsimystaisteluaan. Jeesuksen nimessä aamen. On mielenkiintoista kuulla, miten Jumala puhuu itse kullekin. Täällä on hyviä todistuksia ollut. Ja mä muistan ihan tuoreelta sen, miten Jumala veti mun, niin kun sanotaan, hänen tielleen, suoralle kaidalle tie. Hän vastasi ensimmäiseen rukoukseen. Ja minkälainen ilo mulle tuli siitä, että hei Jumala todellakin elää. Ja miten se välitti minusta. Ja näinhän meidän pitää nähdä, että Jumala todella välittää ja hän haluaa puhua. Halleluja, se on erittäin tärkeä asia. Etsikää Herraa silloin, kun hän löytää voidaan. Huutakaa häntä avuksi, kun hän läsnä on. Me olemme etsineet, huutaneet, kuulleet Jumalan ääniä monella tavalla. Erilaisten palvelijoiden kautta. Eikö se ole hieno homma? Jumala ei ole kuuro. Halleluja. Se on erittäin tärkeä asia nähdä. Täällä puhutaan salmi 27. Hurskas, voi sanoa, että Jumalan mies ja nainen rukoilee häneltä apua. Muistan aikana, mä olin pikkusen katsomassa naapurin pikkupoikia ja me oltiin mäessä, laskettiin pulkalla, niin se yksi kaksi sanoi mulle, että mitä sä Kalle murehdit oikein siinä? Pienillä lapsilla on tarkka korva kuulla. Ne ymmärsi. Mä uskon, että Jumala puhui hänelle. Ja mä oikein säpsäri. Mistä se oikein ymmärsi, pikkupoika, että mä murehdin. Mulla oli joku asia, mitä mä pyörittelin päässä, niin mä oikein sävärryttiin, että no nyt lähdetään pulkkamäkeen uudestaan. On tärkeää nähdä, että Jumala puhuu pienille lapsille. Muistatte Samuelin? Pieni Samueli. Jumala opetti häntä kuulemaan hänen ääntänsä. Ja on tärkeää nähdä todella, että Jumala
puhui hänelle 3 kertaa. Ja Samuel aina kysyi, isä, minulleko sinä puhuit? Ei, mene vaan nukkumaan takaisin. Ja toisen kerran, isä, sinä sanot jotain. Ei, mene nukkumaan. Ja jos olet 3. kerran, niin sano, Herra, puhu minulle, minä kuuntelen. Samalla tavalla meillä on tänäkin päivänä. Herra, puhu sinulle. Muistan joskus aikoinaan erilaisissa tilanteissa, kun oikein on mylläkkä tai risteys, kovaa hälinä on. Silloin 1-2 Jumala rupeaa puhumaan asioita. Ja sitten ne tapahtui. Jumala on erikoinen. Hän ymmärtää, koska meillä on linkit auki, vaikka olisi kuinka paljon meteliä ympärillä. Meillä on suuri Jumala, joka tietää ja meidän lastensa tarpeet. On hyvä olla hänen lapsensa. Taivainen isä on nytkin kumartunut koko päivä täällä. Hän iloitsee meistä jokaisesta niin paljon. Hän kilvoittelee, että hän saisi viedä meitä jokaista eteenpäin, että meidän sisäiset korvat aukeaa, sydämen korvat oikein aukeaa, että me voidaan rohkeammin mennä eteenpäin. Tässä on myös salmi 27.5. Sillä hän kätkee meidät majaansa pahana päivänä, hän suojaa meidät telttansa suojassa, korottaa meille kalliolle. Mä sain tämän paikan äsken juuri tossa, niin Jumala haluaa suojella ennen kaikkea omiaan. Meillä voi olla paljon kaikenlaisia, me emme tiedä vielä huomisesta päivässä, mutta jos Jumala on auttanut meitä tänään, hän on luvannut suojella myös huomenakin. Ja hänellä on parhaita ajatuksia meille jokaiselle. En siis halua elää enää minä, vaan Kristus minussa. Erittäin tärkeä asia. Muistatte ihan Raamatun alussa, kun taivainen isä puhui Aatamille Eevalle. Hän antoi ohjeita. Noudattiko ne niitä? Ei, viettelys oli niin lähellä, että hei, eikö se taivaan isä kaikkea haluakaan antaa meille? Käärme tuli ja puhui, ei, luottakaa minuun. Ja taivaan isä oli puhunut juuri, että mistä puusta syödä? Elämän puusta, siis Kristuspuusta. Samoin me olemme tänään syöneet Kristuspuuta. Se vahvistaa meidän sisäistä olemustamme. Ja Jumalan kirkkaus tulee tekemään työtä entistä enemmän meille itse kunkin kohdalla. Halleluja. Aadamilla ja Eevalla oli kaikki yhteys, hän oli niin puhdasta, oli kaikki. Mutta 1-2, kaikki voistuu. Me tiedämme itsekin, että kun me olemme uudesti syntyneet, meillä on elämä muuttunut täysin. Ja me olemme harjoituskentällä jokainen tänäkin päivänä, ja se on hyvä muistaa. Moosekselle, 2 Mooses 3.3 ja 11, Moosekselle Jumala puhui kasvosta kasvoon. Voitko ajatella siitä, että Jumala tulee nyt sulle suoraan puhumaan? Hän voi ilmestyä niin, että sä voit katsoa. Sä ajattelet, että voinko minä katsoa, ettei minä tule sokeaksi. Kuitenkin Jumala sanassaan opettaa meitä, että on mahdollista vaeltaa puhtaudessa. Me harjoitetaan puhdasta elämää joka päivä. Ennen kaikkea mielen alueella Jumala haluaa opettaa meitä, että Jumalan sana saisi oikein terävöittää meidän mielemme, ajatuksemme ja se tahto elämä niin, että me voidaan olla levosta ja rauhasta käsin. Kuinka ollakaan Joosefille unen kautta, ensimmäinen Mooses 3.7, Jumala puhui Joosefille unen kautta. Te olette kaikki saaneet varmaan erilaisia unia. Sitten olette ehkä yöllä kirjoittanut ylös tai aamulla vielä muistaneet, että Herra, mitä tämä tarkoitti? Se on mielenkiintoista vaeltaa, kun Jumala puhuu omilleen. Me olemme aina harjoituskentällä siinä suhteessa. Siksi on niin tärkeää nähdä, että Samuelkin, Joosef oli innokas, vaikka se oli yliinnokas ja vähän loukkasi muita. Mutta ehkä ainahan lihaa loukkaantui, se on selvä asia. Kyllä me ollaan jokainen varmaan sen verran loukkaannuttu, että ei tuntunut hyvältä oikein. Mutta se, kun me teemme taas täys parannukseen ja lähdemme liikkeelle, Jumala vie meitä eteenpäin. Halleluja. Muistatte myös, että taivainen isä puhui Jeesukselle, kun oli kasteella. Mä oikein tykkään tästä paikasta. Isä todella oli lähettänyt poikansa ja meni vielä kasteelle, vaikka oli täysin puhdas ja synnitön. Silti hän meni kuuliaisuudessa, niin kuin tavallaan opetti, hei, menen kasteelle. Hän oli täysin puhdas, mä en tahdo oikein vielä ymmärtää sen, mutta se oli vaan opetukseksi meille kaikille. Taivaasta kuului ääni, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Samoin kuin sinä olet uusi luomus Kristuksessa, mä en tiedä onko täällä kaikki taitavat olla uskossa, jokainen tietää sydämen tilanteen.
Samoin Jumala haluaa puhua sinulle tänä päivänä. Minä olen mielistynyt sinuun. Älä katso itseesi, luota minuun. Minä puhun sulle sanasi kautta. Tänä päivänä enemmän Jumala puhuu sanan kautta, Pyhän Henkensä kautta ja rovetallisesti myös puhuu meille itse kullekin. Eikö Jumalan valtakunnassa on mielenkiintoista elää? Ei tule puuttumaan mitään, kun me luotetaan häneen ja turvataan häneen. Itse olen huomannut, miten monessa kohtaa niin Jumala, kun tuntuu vaikealta, Jumalalla tulee vastaus heti. Joskus joutuu odottamaan, ja se ei ole meidän lihalle oikein aina hyvää. Mutta se, että Jumala opettaa meitä, kouluttaa meitä, saadaan olla hänen opetuslapsiaan. Ja samalla kentällä, ja me voidaan samalla rajaviivalla mennä yhdessä eteenpäin. Tulla uskovien yhteyteen entistä rohkeampana ja tulla todella julistamaan, että Jeesus Kristus on minun Herrani. Niin kuin viimeksi vähän puhuinkin siitä, apostolien teos puhutaan juuri siitä, miten Saul kohtasi Jumalan. Se oli todellisuutta. Hän oli ja kaikki tietä, oli paljon oppinut ynnä muuta ja ainahan oppiminen ja opettelu on, kaikki on hyvää. Mutta kun menee Kristuksen ohi, niin me on vähän niin kuin turhaa silloin. Ja näin me itse kukin on varmaan jouduttu käymään kompastuskiviä. Saul, Saul, miksi vainoat minua? Mutta hänen elämänsä muuttui. Niin on meidänkin elämämme muuttuneet, kun me olemme kohdanneet elämän Jumalan. Se on valtava salaisuus meille itse kullekin. Halleluja. On tärkeää nähdä todella, että Jumala voi viedä meitä eteenpäin jokaista. Halleluja. Mutta miten me voidaan kuulla Pyhän Hengen ääntä? Meidän pitää se sisäinen ihminen saada hiljaiseksi jollain tavalla. Ettei olisi hirveän paljon meteliä. Vaikka mä alussa sanoin, että Jumala voi puhua metelissäkin. Mutta paras tapa on, kun me itse kukin hiljennytte aamulla tai milloin missäkin tilanteessa. Hiljennytte, odotatte. Ja Jumala näkee, että sä minun lapseni odottaa. Ja hän tulee puhumaan. Hän voi antaa laulun sanoja. Hän voi antaa suoran saarna, ystävä, sun omille, ketkä, tai tuoda ihmiselle sydämeen niitä kuvia, kenen puolesta rukoilla. Nämä on valtavia salaisuuksia meille itse kullekin. Hallelujaa. Me tarvitaan kuulla Jumalan ääntä. Me tarvitaan lohdutusta hyvin paljon Jumalalta. Jokainen meistä. Jumala haluaa lohduttaa henkensä kautta. Toistemme kautta hän välittää todella meistä jokaisesta. Kun me olemme uupuneita, silloinkin Jumala odottaa, pyydätkö sinulta apua minulta. Minä voin tulla lähettää henkeni lohduttamaan sinua tai antaa hyvän sanan paikan. Ja se alkaa lohduttamaan, se alkaa uudistamaan. Meillä on todella elävä Jumala, joka kuulee ja myös näkee ja on valmis auttamaan. Nämä elojuhlat on ollut mahtavia tänään. Ja vielä on parhaat päivät edessäpäin. Parhaat päivät on edessäpäin meille jokaiselle. Se on tärkeä asia nähdä. Kiitokset, että me olemme saaneet yhdessä olla. Muistakaa, yhteys kantaa meitä jokaista eteenpäin. Kenenkään ei tarvitse uupua. Mä sanon, Herra, kenelleltä mä voisin pyytää apua? Jumala voi antaa kasvot sulle. Meidän pitää vaan vaeltaa, oppia vaeltamaan siinä nöyryydessä. Ja se on varmaan suurin koulu meille kaikille. Mutta se, että Jumala tekee henkensä kautta ja sanansa kautta ja toistemme kautta. Me ollaan vähän niin kuin rakennuspalikoita toinen toisillemme. Oletko huomannut, Lassi? Eikö se ole aika hieno homma? Jumala on valinnut meidät, että me voidaan kasvaa ja kasvaa uuteen vapauteen Kristuksessa. Halleluja. Olkaa ystävät siunatut. Amen. Näin se on. Toinen toista me tarvitaan. Tytteen Jorma Haaralla. Jumalan rauha. Ollaan kuultu hienoja puheita ja mitä Jumala on tehnyt. Jumala on mua opettanut useammalla eri tavalla ja yksi on tämä Raamatun sana. Ja mä luen tästä niin Matteuksen evankeliumin 4. luvusta.
Sitten henki vei Jeesuksen myös erämaahan perkeleen kiusattavaksi. Kun Jeesus oli paastunut 40 päivää, 40 yötä, hänelle tuli lopulta nälkä. Silloin kiusaaja tuli hänen luokseen ja sanoi hänelle, jos olet Jumalan poika, niin käsken näiden kivien muuttua leiviksi. Hän vastasi, kirjoitettu on, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka tulee Jumalan suusta. Tämän jälkeen perkele otti Jeesuksen kanssaan pyhään kaupunkiin, asetti hänet temppelin harjalle ja sanoi, jos olet Jumalan poika, niin heittäydy tästä alas. Onhan kirjoitettu, hän antaa enkelelleen käskyn sinusta ja he kantavat sinua käsillään, että et kiveen jalkaasi loukkaisi. Jeesus vastasi hänelle, on myös kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Sitten perkele vei hänen kanssaan hyvin korkealle vuorelle, näytti hänelle kaikki maailman valtakunnat ja niiden loiston ja sanoi hänelle, tämän kaiken minä annan sinulle, jos polvistut maahan ja kumarrat minua. Jeesus sanoi hänelle, mene pois saatana, on kirjoitettu, Herraa sinun Jumalaasi on sinun kumarrettava ja häntä ainoaa palveltava. Mulla oli muutamia vuosia sitten tilanne, että me oltiin ollut Hannun kanssa tuolla Pohjanmaalla pitämässä telttakokoussarjaa viikon. Ja sitten kun me tultiin kotiin ja maanantai-aamuna kahden aikaa, niin mä joudun hämmennyksiin. Saatanalla on tällä hetkelläkin, mitä se käyttää, niin kaksi erittäin hyvää asetta. Se on pelko ja valhe. Ja näitä kahta se käyttää todella voimakkaasti. Ja Jumala opettaa meitä monella tapaa. Ja muahan opetti näin, että kun mä menin makuuhuoneeseen, mulla on yläkerrassa makuuhuone, ja mä menin sinne, niin kun mä pääsin sinne, niin yhtäkkiä niin semmoinen valtava kauhu, pelko valtas mut, ja mä tunsin sen kuoleman löyhkän sieraimissani, ja mä palelin niin kuin horkkatautinen. Ja mä huusin, että Jeesus auta. Herra, mitä tää on? Jeesus auta. Aivan yllättäen mulle tuli 2 Timoteus 1:7, jossa sanotaan, että eihän meille ole annettu pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja raittiuden henki. Ja samalla hetkellä kaikki se pelko väistyi. Arvatkaa, oliko mä onnellinen siinä, että Jumala pelasti mut. No sit mä menin niin ajattelin, että mun täytyy hampaat käydä pesemässä alhaalla, ja mä lähdin siitä ja mä huomasin sitten, kun menin sitä huoneen lävitse, että mulla ei viikon palannut saunassa valot. Ja mä ajattelin, että mä menen niin sammuttaan samalla ne valot, ja siinä vintin rapussa niin se pelko hyökkäsi toisen kerran mun kimppuun. Ja kun Jumala oli mua opettanut, että miten mä saan sen torjuttua, niin mä rupesin sanomaan, että kiitos Jumalalle, että mulle ei annettu pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja raittiuden Jumala. Ja samalla se taas häipyi. No sitten mä lähdin pihan poikki sitä saunaa kohti. Ja mä muistan, kun se pelko hyökkäsi siinä kolmannen kerran mun kimppuun. Ja muistan, kun mulla oli upload-lukko siinä, niin mä en mennyt saada avainta sinne lukkoon, kun kädet meni, että et ei millään mennyt saadaan avainta lukkoon. Ja mä hoivaan, että meille ei annettu pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja raittiuden henki. Ja se katosi taas. Valo pois ja sitten menin toimittamaan ne alkuaskareet ja menin nukkumaan. Ja jollain tapaa Jumala antoi mulle semmoisen auktoriteetin pelkoja vastaan. Ja sen jälkeen mä oon saanut monen henkilön kanssa rukoilla siinä, jotka pelkäävät. Et meillä on todella hyvä rukoilla. Kaikista paras rukous on Jeesus auta. Ja se, että hätääntyneen ihmisen sellainen parkaisu, että Jeesus auta mua, mä en
voi mitä. Siinä ei tarvita tosiaankaan mitään liturgiaa, vaan siinä, että se sydämen parkaisu, että Jeesus, mä tarvitsen sua. Auta mua. Ja jos joku ajattelee, että mun on ihan turha lukea tätä Raamattua, että mä en muista. Ei pidä paikkaansa. Mulla meni 93 muisti. Ja sen peruja, en tiedä kuinka, mitä kaikkia on mennyt sitten siitä, mutta sillä ei ole mitään väliä, että se on vaan ihan plussahan se mulle on. Se on myös palautunut paljon ja sitten, että Raamattua olen oppinut ja kiitän siitä Jumalaa. Ja erään kerran, kun mä tappelin asioiden kanssa, että kun mä unohdin aina, mulla saattoi olla kolmessa kalenterissa merkintöjä, että mihinkä mun pitää mennä. Mä unohdin katsoa niitä kalentereita. Ja kerrankin mä olin työttömänä ja sitten mä sain yhtäkkiä niin 6 viikon karenssi, jonka mä sain sitten kyllä lyhennettyä viikkoon, kun mulla oli osoittaa, että mulla ei muisti mennä. Mutta sitten huokasin Jumalalle, että niin Herra, että mitä mä tämän muistin kanssa teen, että kun mä unohdan kaiken aikaa kaikki. Niin sitten Jumala antoi mulle Johanneksen evankeliumista täältä tuon yhden jakeen. Johannes 14 ja 26. Puolustaja, pyhä henki, jonka isä on lähettävä minun nimessäni, opettaa teitä ja muistuttaa teitä kaikesta, mitä minä olen sanonut teille. Tämä muistuttaa, se niin kuin loikkasi sieltä mun silmiin ja mä tajusin, että hyvänen aika. Onko totta, Herra, että sä pystyt muistuttamaan mua, jos mä olen unohtamassa jonkun tärkeän asian? Kiitos, Herra, että sä muistutat mua. No siitä meni, sitten mä tavallaan unohdin sen asian ja sitten meni jonkun aikaa ja yhtenä aamuna sitten mä huomasin, että mä otan fillari ja lähdin polkeen kaupunkia kohti. Ja matkalla ihmetteli, että minkä ihmeen takia mä menen kaupunkiin, kun mulla ei mitään asiaa sinne. Mut vaan poliin eteenpäin ja sitten meni Turun tietä alaspäin siinä. Yhtäkkiä mä jarrutin. Ja taas mä olin kuin äimän käki, että minkä takia mä pysähdyin. Ei mun pitänyt pysähdyä. No sitten mä rupesin katsoa ympärilleni ja siinä oli työvoimatoimisto. Ja mä ajattelin, että hyvänen aika, tässä on jotain. Otin lompakon ja siinä oli viimeinen tunti ja viimeinen päivä, että mä kerkisin ilmoittautumaan siellä työvoimatoimistossa, että mä saan taas karenssia. Eli Jumala muisti. Hän muistutti mua. Ja näinhän tekee meille kaikki. Kun me vaan käännymme Jumalan puoleen, niin hän on meidän pelastaja, hän on parantaja, hän on eheyttäjä. Ja hän antaa meille sen uskon ja luottamuksen, mitä me tarvitaan. Ja siitä tulee se aito sydämen kiitos, että Herra, sä oot todella korkea. Jumalan siunasta kaikille. No niin, ihan mahtavaa olla täällä hyvässä ilmapiirissä, saadaan olla Pyhän Hengen ilmapiirissä. Oletteko viihtyneet? Käsi ylös. No niin, minäkin olen oikein 2 kättä voisin nostaa. Ihana asia olla täällä ja juhlia. Vietämme yhteistä juhlaa, niin kuin sillä Pekka Simojoki on tehnyt sellaisen laulun, että vietämme yhteistä juhlaa. Ja tämä on ollut juhlapäivä. Ihan kaiken tämän hyvän Annin päälle vielä haluaisin lukea täältä Juudan kirjasta ja siinä on 1 luku vaan ja siitä 20 ja 21 jakeesta. Mutta te rakkaani, rakentakaa itsenne pyhimmän uskonne perustukselle. Rukoilkaa pyhässä hengessä ja pysyttäkää niin itsenne Jumalan rakkaudessa odottaessanne meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen laupeutta iankaikkiseksi elämäksi. Niin pysyttäytyä ja rakentaa. Me rakennumme Jumalan sanan perustukselle. Perustus on Kristus Jeesus. Se kallio on pelastuksen kallio.
Jeesus on kärsinyt koko maailman syntien tähden, sinun ja minun synnit. Hän sovitti vanhat syntimme, eilispäivän synnit, tämän päivän synnit ja tulevatkin synnit hän on sovittanut Golgatan ristillä. Siihen perustukselle on hyvä laskea perustus ja ruveta rakentumaan hengelliseksi huoneeksi, pyhäksi papistoksi, Jumalan omaisuuskansaksi. Me emme ole mitään vaan ihmisiä, me olemme Jeesus-ihmisiä, halleluja, eikö niin? Ja sinä olet pyhää papistoa, sinun pitää nostaa pääsi nyt. Ja ajatella, kuinka kalliisti Jeesus on kärsinyt sinun tähtesi, että sinä kulkisit sillä arvokkuudella, sillä pyhän hengen voimassa ja siinä kutsumustietoisuudessa, johon sinut on kutsuttu ja valittu. Sä oot ainutkertainen, ainutlaatuinen ihminen, mutta me nyt rakennumme yhteisestä uskosta. Siihen kuuluu Jumalan sanan tutkiminen, rukous ja sitten uskovien yhteys. Kun Pyhä Henki saa valloittaa meidät täällä yhteisesti, niin me jaksamme tulevina päivinä myös siellä omassa rukousalttarilla kotona, joka on se meidän ensimmäinen palveluspaikkamme, rukoilla ja työtä tehdä. Rukoile ja työtä tee muu luojalle jää. Halleluja, eikö niin? Niin kuin lauluntekijä runoilee. Rukoile ja työtä tee muu luojalle jää. Halleluja. Ja sitten kun me saamme näistä yhteisissä päivissä rakentua, niin meillä on myös semmoista kapasiteettia. Jumalan pyhä henki ottaa hänen omastaan, eli sanasta. Mä kerron tämmöisen esimerkin omasta elämästä, kun mä niin haluisin, olen monta kertaa halunnut nähdä Jeesuksen kasvot. Kun on niin paljon kaikenlaisia kuvia ja on mielikuvia, minkälainen Jeesus on ja minkälaiset kasvot hänellä on. Mä uskon, että hänellä oli hyvin rakastavat kasvot. Sellaiset kasvot, joihin ihmiset mielistyy. Hän oli hyvin sellainen. Hän oli sellainen ihminen, joka vetosi tämmöisen tavalliseen, syntiseen, vajavaiseen ihmiseen. Ja siinä oli hyvä olla. Ja mä rukoilin tällaista ja tiedätkö mitä Jumalan pyhä henki sanoi? Pyhä henki sanoi, eli Jeesus puhui pyhän hengen kautta minulle. Tutki minun sanaani ja sinä näet täältä minun kasvoni. Ja kuulkaa, mä otin tämän Jumalan sanan käteen sen jälkeen rukouksessa. Ja mä hivelin tätä sanaa, ihan kuin mä olisin Jeesuksen hivuksia hyväillyt. Se tuli niin eläväksi tämä sana. Siis tämä on elävää sanaa, kun pyhä henki elävöittää sen. Niin, perustus on Jeesus Kristus. Ja siihen me rakennumme hengelliseksi huoneeksi, pyhäksi papistoksi. Mutta meidän täytyy pysyttäytyä Jumalan rakkaudessa. Mitä se tarkoittaa pysyttäytyä Jumalan rakkaudessa? Meidän pitää pysyttäytyä hengen yhdyssiteessä, Jeesuksessa, Kristuksessa. Että me olemme Jeesuksen kanssa ristiinnaulinneet vanhan ihmisemme ja elämme hengen uudessa olotilassa ja annamme pyhän hengen valloittaa joka päivä. Ei vain sitä, että sinä olet 10 vuotta sitten täyttynyt pyhällä hengellä. Pyhällä hengellä tulee täyttyä jatkuvasti, hallelujaa. Jatkuvasti. Me tarvitsemme jatkuvasti voimaa, koska silloin kun pyhä henki voimaannuttaa, me teemme niitä tekoja, joita hän teki ja jopa suurempiakin tekoja. Mä joka päivä ihmeen nähdessään, mua armollisin käsin kannetaan, laulun tekijä sanoo. Kun me vaellamme ja rukoilemme pyhässä hengessä,
niin armollisen Jumalan kädet, me näemme armollisen Jumalan, armollisen Jeesuksen Kristuksen, joka johdattaa meitä, ja meillä on joka päivä valintoja, hetkiä, joissa me voimme nähdä suuren Jumalan käden kosketuksen. Joskus ihan kohtaamalla yhden ihmisen ja siinä lähtemään keskustelemaan näistä hengellisistä asioista, ja kun sitä tekee rukoillen, tulee hyvä hetki, tulee sellainen Pyhän Hengen valmistama hetki, että huomaat, että aika pysähtyy. Mulla on käynyt monta kertaa silleen, kun kosketus tulee taivaasta, niin aikakin pysähtyy, tiedättekö miksi? Sen takia, että tuolta kun tulee kosketus taivaallisista, siellä ei ole aikaa ollenkaan. Aika on annettu tätä aikaa varten meille ihmiselle, tätä lihassa elettävää aikaa. Mutta kun Pyhä Henki ottaa kosketuksen meihin sisimpäämme, me tulemme ajattomista voimista osallisiksi. Halleluja. Ja sen takia moni, kun on rukouksessa paljon, ikään kuin nuortuu ihan näin ulkoisestikin. Mä oon ajatellut monta kertaa, kun Pyhä Henki oikein valtaa, niin tuntuu, että emäntäkin nuortuu 10 vuotta, halleluja. Kiitos Jumala, parhaalla 15, halleluja. Kiitos Jumalalle, siis heidän nuoruutensa uudistuu kuin kotkan, halleluja. Joo, ja kato, vanhakin jo nuortuu, niin kuin lapsi leikkimään, oli tämmöinen joululaulu. Se on totta silloin, kun Pyhä Henki valtaa. Mä en väsy puhumasta ystävästäni Pyhästä Hengestä, koska olen täysin riippuvainen Pyhästä Hengestä. Olen niin vajavainen ihminen. Olen niin heikko ihminen. Tarvitsen Pyhää Henkeä. Joo. Ja on ihanaa, kuulkaa, kun Pyhä Henki tekee meistä niin heikkoja, niin silloin meidän ei tarvitsekaan yrittää mitään. Vaan Pyhä Henki valloittaa tilanteissa ja antaa meille täsmä sanoja niin, että sinä saat ystävällisi siellä, missä sinä liikut, eläviä täsmä sanoja. Ja silloin sinä koet niin kuin se samarialainen nainen siellä kaivolla, kun Jeesuksella oli täsmä sanat hänelle. 5 miestä sinulla on ollut, mutta se mikä nyt on, ei ole sinun miehesi. Ne oli täsmä sanoja. On Jeesus kun puhui, hän puhui aina täyttä asiaa, koska hän oli aina Pyhän Hengen johdatuksessa. Hän alistui siihen poikana, ihmisen poikana, että hän alistui siihen, ja se 3 kautta 3,5 vuotta, mitä hän vaelsi isän tahdossa, hän kulki aina Pyhän Hengen vaikutuksessa. Ja kaikki arkielämän tilanteetkin, missä hän tuli kohtaamaan niin kuin tätä samarialaista naista tai sitten siellä synagogan päämiestä tai Sakkeusta, niin ne oli arkielämän tilanteissa, joissa hän kohtasi, ja niistä tuli juhlatilaisuuksia. Sakkeuksen kodissakin oli niin valtava hieno juhlakokous, että sitten kun hän tuli Pyhästä Hengestä kosketetuksi, tämä Sakkeus Jeesuksen läsnäolosta, niin hän oli valmis korvaamaan jopa 4-kertaisesti, mitä oli jollain vääryydellä ansainnut. Se muutos, se tuli siitä, että hän tuli kosketetuksi ajattomuudesta taivaasta käsiin. Ja meillä on nämä sama voima on tänään niin kuin ennenkin. Ystävä, sinulla on se voitelu, mene tässä voimassa ja sinä tulet voimaantumaan yhä enemmän. Sinulla on kutsumustietoisuus, sinulla on tehtävä, sinut on valittu, sinut on kutsuttu, mutta sinut on ennen kaikkea valittu. Mikä on ero kutsutun ja valitun välillä? Valittu seuraa Jeesusta joka päivä. Valittu seuraa Jeesusta joka päivä. Ja silloin mä joka päivä ihmeen nähdä saan. Mua armollisin käsin kanneta. Halleluja. Mä haluan vielä toisen sananpaikan jakaa täältä
Kolossalaiskirjeen 3.12 ja siitä muutama jae. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valittuja, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Ja kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös tekin antakaa. Mutta kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden side, ja vallitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha, johon te olette kutsututkin yhdessä ruumiissa, ja olkaa kiitolliset. Ja sitten Johannes 3.16 on, että niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Niin Kolossalaiskirjan 3.16 pitää myös painaa mieleen. Paina tämä, että osaat tämän sitten ulkoa. Runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Opettakaa, neuvokaa toinen toistanne. Kaikessa viisaudessa, psalmeilla, kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla. Me ollaan tässä juhlassa toteutettu tätä Jumalan sanaa. Meillä on ollut hengellisiä lauluja, veisaten kiitollisesti Jumalalle. Me annetaan anteeksi, annetaan toinen toisillemme anteeksi ja pyydetään toisiltamme anteeksi. Se on se avain, joka avaa meidän sydämemme niin, että me pysytäydymme Kristuksessa ja hänen sanassaan. Jos meillä on kanavat auki, koska me ollaan kristittyjä, niin kristittynä me elämme näin. Eli meillä on pystysuunnassa asiat kunnossa Jumalaa kohde ja vaakatasossa toinen toisiamme kohde. Sitä on kristittynä vaeltaminen. Sitä on ottaminen joka päivä ristinsä ja seuraaminen. Ja Jeesus sanoi, että minun ikeeni on sovelias, minun kuormani on kevyt ja minun ikeeni on sovelias. Miksi se on kevyt? Sen takia, että sinun ei tarvitse sen kuorman, mikä Jumala antaa sinulle Jeesuksessa. Sinä et kanna sitä itse, vaan Kristus kantaa sen ja Pyhä Henki antaa sinulle voiman ja voimaannuttaa sinut elämään uuteen niin, että sinä voimaannut itsekin, vaikka saat paljon aikaiseksi, niin sinä vaan voimaannut enemmän ja enemmän. Eli susta tulee oikein sellainen tehopaketti, halleluja. Se on mahtavaa, siinä niin kuin Maarit ja Harri, ne on tuommoisia tehopakettia tässä ylistyksessä ja he ovat oikein semmoisia Jumalan armottamia siinä. Sitten täällä on monia perheitä, missä on vaimoja, mies uskossa, ne tukee toinen toistansa, halleluja. Siellä on tuo Mika ja Mariekin, ne on sillä kevätsateessa ja näin on monia ihmisiä täällä. Mun vaimokin, vaikka mun vaimo ei näy täällä, niin se näkyy tuolla, kun se rukoilee mun puolesta. Mä kiitän Jumalaa ennen kaikkea pelastuksesta, pyhällä hengellä täyttymistä, mutta mä oon saanut valtavan hyvän vaimon. Ihan oikeasti. Me ollaan oltu noin 25 vuotta naimisissa ja mä oon saanut tosi hyvän vaimon. Hän ahertaa tuolla yökaudet, se on valmistellut tätäkin tilaisuutta. Monta yötä valvonut ja tehnyt tänne eteen ja tekee jatkuvasti ja rukoilee tämän tilaisuuden puolesta. On ihana asia. Ja hän tekee sitä iloiten ja riemuiten. Mahtava asia. Siunataan Anne. Aplodit Annelle. Kuuleeko Anne? Joo. Ja sitten me tietenkin täällä on näitä avustusjoukkoja. Paljon täällä on ihmisiä Toivon seurakunnasta ja Kevätsateen korista ja meillä on täällä teltta tai tuo katospaikka ja sitten monia vapaaehtoisia. Siellä on Hannelle ja Maarittia ja Päivi Tuuliaa ja kaikkia, en muista nimeltäkään. Täällä on niin monta ystävää. Niin on ihanaa tehdä yhdessä työtä. Täällä oli evankelistat, jotka kävivät tuolla jakamassa kutsuja aamupäivällä tuolla Saaronniemessä, mutta he ovat jo lähteneet täältä pois.
Tämä on paljon tehty, tämä ei ole yhden ihmisen työtä, vaan me rakennumme ja pysyttäydymme yhdessä ja teemme yhdessä työtä. Ja niin kuin tässä sanotaan 17 jae Kolossalaiskirja, että kaikki minkä teette sanalla tai työllä, kaikki tehkää Herran Jeesuksen nimessä. Ajatelkaa, Jeesus nimessä on voima. Ja Jeesus nimessä, kun me tehdään, me ei tehdä omassa nimessämme, niin taivaan Isä Jumala siunaa kaikki meidän kättemme työt, puheemme, kaikki se elämisemme, olemisemme. Tuolla juttelin ihmisen kanssa, joka tuli tuonne makkarapisteeseen ja oli lettuja syömässä. Hän sanoi, hän oli niin kauhean masentunut ja sitten hän huomasi, että täällä on jotain juhlia. Hän tuli tänne ja hän ilostui, kun sai letun ja makkaran. Ei se ollut vielä uskossa tämä ihminen, mutta me omistetaan jo hänet uskoon, halleluja. Eikö niin? Ja mekin ollaan jo Jorman kanssa ja Maijan kanssa saatu rukoilla jo pelastusrukouskin, eikö niin? Yksi on ainakin jo varmasti pelastusrukouksen. Elikkä Jeesus pelastaa tänä päivänä, koskettaa ja parantaa ja kohtaa, kun me rukoillen valmistaudumme siihen, että me voisimme olla kanavia tälle maailmalle, että maailma näkisi meistä, että sinä olet se mies ja se nainen, joka olet ollut Kristuksen seurassa. Se tulee näkyviin, mitä läheisemmässä suhteessa sinä olet, rukoussuhteessa Isään Jumalaan, Kristuksessa Jeesuksessa, niin sinusta jo puheittakin nähdään, että tuossa on jotakin toisesta maailmasta. Mä enemmän ja enemmän janoan sitä, että minussakin ei näkyisi tämä minun suuri persoonani, vaan ennen kaikkea Kristus näkyisi minussa. Koska minä tiedän sen, että jos Kristus näkyy minussa, niin silloin näkyy jotain taivaallista, mutta jos siellä näkyy vähänkään minun vanhaa luonnetta, niin se on häpeäksi Kristuksen seurakunnalle. Sen takia tämä ajaa meitä kilvoittelemaan yhä syvempään Kristuselämään. Ja sitten, mä oon kuvannut sitä, miten ihanaa se on, kun mä uskallan väittää, että monet Suomen Sionissa itse lukien, on ollut pitkään sellaisessa vaiheessa, että kun on pitänyt siitä ristinmuotoisesta aukosta mennä läpi, niin on jotenkin jäänyt siihen ristiin kiinni. Mutta tiedätkö, kun sä pääset sen ristinmuotoisesta aukosta menemään läpi ihan kaikilla osa-alueilla, niin avautuu viheriäiset niityt ja virvoit. Tullaan osallisiksi taivaallisista voimista, vaikka sinä elät lihassa täällä, mutta sinä et ole maailmasta, vaan Jumalan maailmasta sinut nostetaan eri tasolle. Siihen tasolle, jossa Jeesus kulki maanpäällisessä vaelluksessa, Isän tahdossa. Ja se on se tahto sinun elämässäsi. Jumalan tahto on se, että sinä elät rikasta elämää Kristuksessa Jeesuksessa. Siis sisäisesti rikasta elämää. Ja niin kuin Jorma täällä sanoi, myös sitä maallistakin annetaan. Nimittäin Jeesus opetti, etsikää ensin Jumalaa ja hänen valtakuntaansa, niin kaikki muu siinä ohessa annetaan. Meillä on maailman paras työnantaja Jumala, joka on luonut kaiken, halleluja. Kaiken mitä me nähdään tällä ympäristä, hän on kaiken luonut. Niin voisi laulaa niin kuin se eräs romaani velilaulu näin, että mulla upporikas Isä on, halleluja. Koska hän omistaa kaiken. Niin miksi me surkeillaan, että voiko ei ole varoja ja ei ole mahdollisuutta ja uskovaiset on semmosia ja uskovaiset on tämmösiä ja minun perhekin on semmonen ja tämmösiä. Vihollinen kyllä haluaa, että me aina ajateltaisiin näin. Hän haluaa siirtää
asioista, ydinasiasta pois meidän katseemme. Meidän ydinasiamme on olla aina ristin juurella ja sieltä käsin toimia. Silloin me kuolemme itsellemme, eikä se ole sitä hampaat irvessä kuolemista, vaan kun me totaalisesti kuollaan itselle, omille himoillemme ja haluimmellemme, niin Pyhän Hengen voimavirrat rupeavat virtaamaan niin, että niin kuin aikoinaan Smith Wigglesworth, joka oli valtava Jumalan mies evankelista, parantaja evankelista, jonka kautta tuhansia ihmisiä parantui, niin kun hän meni Australiaan. Siihen aikaan ei ollut tällaisia internetyhteyksiä, mutta kun Smith Wigglesworth oli Australiassa päivän, niin koko Australia tiesi, että hän on siellä. Koska Pyhän Hengen voima vaikutukset olivat ilmeiset, kun rupesi parantumaan sairaita ja ihmiset kuule pelastui joukoittain, siitä kuule alkoi semmoinen huhumylly, että nyt on tullut ihmemies sieltä. No eihän se mikään ihmemies sinänsä ollut, hän oli ihan tavallinen mies, tavallinen putkiasentaja. Mutta kun Pyhä Henki valtasi hänet, niin ihmiset yleisissä kulkuvälineissäkin, kun hän istui siellä, niin siinä ihan viereisillä penkilläkin he murtuivat itkemään, koska se Pyhän Hengen ilmapiiri on aina hyvin murtava ja koskettava. Sen takia Jeesus ei ole, hän ei ole teoria, vaan hän on elävä persoona. Pyhän Hengen persoonan kautta hän vaikuttaa meissä samalla lailla, mutta ei näkyvällä tavalla niin kuin lihansa päivinä, mutta Hengenvoimassa hän käyttää meidän ruumistamme. Te muistatte, kun pelokas Pietarikin täytyi Pyhällä Hengellä ja tulella, ja kun hän julisti tätä Joelin kirjaa, josta veljenne me käytti tänään. Siis ensimmäinen helluntai-saarna pidettiin Joelin kirjasta. Joeli oli ennustanut tämän, että siellä hän vuodattaa henkensä palvelijoittani ja palvelijattarensa päälle. Joo, ja sieltä lähti herätys. Niin kuka otti yliotteen Pietarin suusta? Se oli Pyhän Hengen persona, siis Jeesus Kristus itse puhui Pietarin kautta. Ja se on sellaista puhetta, että se erottuu. Millä lailla Jeesuksen puheet erottuivat sen aikaisten variseusten, eli uskonnollisten johtajien puheesta? Ensinnäkin hän puhui niin kuin se, jolla valta on, eikä niin kuin heidän kirjanoppineet. Ja sitten sanotaan, hänen puheessaan oli ei aina hienoja sanakäänteitä, vaan Pyhän Hengen voima. Siellä oli voima siellä puheessa. Ja se tuntui ja se tarttui. Ja tänä päivänä Suomen Sioni tarvitsee voimaannuttavaa Jumalan evankelimia Jeesuksesta, Kristuksesta, niin että ihmiset voimaantuvat uuteen voimaan. Halleluja. Ihana asia, ei mennä pysyvän enää pystyssä tällä pöntön takana. Täällä on niin paljon Pyhän Hengen voimaa ja voitelua, että tänä iltana kun tulee alttarikutsu, niin tulkaa tänne eteen, otetaan voimaa taivaasta oikein jokaiseen tähän Pyhän Hengen temppeliin. Ja kun te jokainen lähdette täynnä Pyhän Hengen öljyvä, niin kuule alkaa tapahtumaan. Se on ihan varma asia. Kun Pyhä Henki valloittaa tällaisen joukon, me ollaan hirveässä sotajoukko kuule tätä maailmaa vastaan. Silloin alkaa vihollinen vapisemaan kuulkaa. Se alkaa pelkäämään. Ja se maailma tulee näkemään, on vielä oikeasti uskossa olevia ihmisiä. Jotkut sanoivat, että ei ole herätystä. Minä elän joka päivä herätyksessä. Minä olen nähnyt, kuinka on naapurikin tullut uskoon Jeesukseen. Meidän naapurikin on tullut uskoon. Mitä se on, jos herätystä? Jos sinä elät Jeesusta seurata. Sinä elät joka päivä herätyksessä, koska Jeesus toimii aivan samalla tavalla tänä päivänä, niin kuin lihansa päivänä. Aivan samalla tavalla, mutta nyt sinun kauttasi, mahtava asia, sinun kauttasi. Etkö
valtavassa etuoikeudessa, kun Jeesus itse ottaa sinun savimajasi käyttöön. Eikö se ole ihana asia? Mahtava näköala. Ja silloin Jumalalle on kaikki mahdollista. Ihmiselle se on, onko mulla paljon aikaa? Näytän vaan sormilla, niin mä sitten. Kato, siinä on se, että Jumalalle on kaikki mahdollista. Mä oon pyörinyt, kuulkaa, mä kerron teille salaisuuden omasta elämästä. Mä pyörin monta vuotta siinä tilanteessa, että miksi kukaan ei arvosta minua? Miksi kukaan ei näy minun hyviä näitä ominaisuuksia? Miksi kukaan ei... Sitten joku sanoi, että no ehkä sinussa on itsessäsi jotain vikaa, että sä, kun sä itse näytät vaan kaikki niin kuin hyvät puolet. Niin se vei semmoiseen parannuksen paikalle ja murtuneisuuteen, että huomasikin, että mulla on ollut väärä aate, koska mä oon ajatellut, mitä ihmiset ajattelee. Meidän tulee ajatella sitä, mitä Jeesus haluaa, että me tekisimme. Mitä Jeesus haluaisi minusta? Voisinko minä antaa jotakin Jeesuksen käyttöön? Kun Jeesus tulee aamulla ja koputtaa siellä Juhanin sydämen ovelle. Juhani, jos vaikka lähtisit jakamaan raktaatia tai jos vaikka lähtisit auttamaan jotakin ihmistä tai näin edelleen, niin että minä lähden sinne ja teen sen mielelläni. Ja sanon, että Herra, minä voisin ottaa vielä toisiakin. Pidetään palaveria Jeesuksen kanssa. Kuulkaa, ne on ihania palaveria. Että kuule Jeesus, voisitko sinä jossain? Jeesus sanoi, kuule, sinulla on tuommoinen hyvä homma. Sinä pystyt tuota käyttämään. Se antaa mulle listan. Ja sitten mä menen ensin omilla ajatuksilla Jeesuksen tykö. Ja sitten palaan Jeesuksen ajatuksilla päivään. Sitä on se ristin kantaminen. Joku veli sanoi, että hän menee vaimonsa tykö ensin omilla ajatuksilla ja palaa vaimoja. Se on pikkasen huono systeemi, koska vaimollakin omat näkemyksensä. Että ei ne kaikki välttämättä kriisi. Mutta kun me mennään Jeesuksen eteen ja sanotaan, että anna sinä toimintaohjeet ja hän antaa, niin kaikki mahdoton tulee mahdolliseksi. Ja se on niin mahtava asia. Mä haluan kiittää sinua, ystävä ja veljeni ja sisareni, että oot rukoillut näiden tilaisuuksien puolesta. Mä kiitän siitä, että oot tullut tänne. Mä kiitän siitä, että sä rukoilet edelleen ja pidetään yhteyttä. Mä kiitän jokaista veljää, sisarta, jotka on palvelleet täällä sanassa ja musiikissa ja täällä kaikissa tekniikassa ja tuolla keittiön puolella. Eikö se ollut muuten ihan mahtavat eväät täällä? Halleluja. Ja kiitetään operaatio ruokakassia myös, on paljon sieltäkin saatu tavaraa ja hekin siunaa tätä työtä. Täällä on monia Ilpoisten piiriä, kiitämme, ja evankeliointia vankilalähetystä ja Kevätsateen kotia ja Toivon seurakuntaa Kallea ja kaikkia ystäviä. Siellä on Akape-kodistakin ja näin edelleen. Ja jokaista ystävää kiitämme ja siunaamme. Ja siunaten mennään eteenpäin. Ole siunattu Herran Jeesuksen nimessä. Herra siunaa sinua ja varjele sinua. Herra kirkastaa kasvonsa sinulle ja on armollinen. Herra kääntää kasvonsa puoleesi ja antaa sinulle rauhaa. Ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Isän ja Pojan.
Herra siunaa sinua ja varjele sinua. Herra kirkasta kasvonsa sinulle ja on armollinen. Herra kääntää kasvonsa puoleesi ja antaa sinulle rauhan. Isä ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Isä ja Pojan ja Pyhän Hengen.